mitä vittua. No niin, tässähän on tämmönen juomatiski tänään, että Kosken korva strawberry 21 pros ja sitten on tämmöstä vitun, mikähän tämä nyt sitten on, Pirkka Amppari, tämähän on se vanha mehujäätelö ja siitähän on kehitelty vaikka mitä, mitä sitten soopaa tuonne kauppojen hyllylle. Tietysti tätähän saa vaan tuota K-ketjun kaupoista, että en kyllä tiedä, tästä tulee kyllä diabetes tästä yhdistelmästä. Minä en yleensä näitä makeita juo, kun minä juon vaan kaljaa, niin kuin kunnon miehet juo. Mutta tää on nyt tällä kertaa vähän tämmöstä, kun mulla ei millään nouse nää päähän nää Alkon tuotteet, niin kokeillaan nyt sitten tämmöstä systeemiä, että onko tämmönen, että voinko suositella, pistetään ton verran, ei, pistetään vielä vähän. Noin, siellä on nyt ihan kivasti ja tuota niin, vittu kun tää yläkädellä onnistu, saatana, kun pitäisi olla kameramies tai pitäisi olla kolmas käsi, mutta kun ei tää saatana, tätä jotenkin tästä, tässähän on siis tosiaan mansikka sitrus ja sit tää on pelkkä mansikka tää. Aikuisten poikien juomata, no tämähän on siis tämmöstä lasten viinaa, että itekin täytän 20 vuotta tässä marraskuussa, niin tuota niin, no, milläs mä nyt perkele sekoitan? Eiköhän se sormella mene vaan tuosta noin. Katsotaan minkälainen yhdistelmä tässä sitten on käsillä ja tuota niin. En ole omassa kotona tällä hetkellä, kun sain häärän tota omasta kämpästä. Tai noin oikeesti saanut, mutta kokeillaan sitten tätä. Jumalauta. Tämähän on ihan perkeleen hyvää. Kyllä pikkasen toi alkoholi tuolta iskee, mutta ei juuri yhtään. Että sitä, se on semmoinen pieni sivuvivahde vaan, että kyllä voin suositella teille kaikille, jotka tykkää sitten huomata aamulla, että se diabetes on iskenyt, niin teille kaikille makean ystäville oikein kesäinen ja no, ehkä syksyinen nyt sitten kuitenkin kanssa. Oikeastaan ympärivuotinen, että eihän se mitään vuoden aikaa kato tää homma, mutta tää oli tämmönen testi tällä kertaa ja voin suositella kaikille jo täysi-ikäistyneille, koska eihän nyt alaikäiset, jos juo alkoholia, niin sehän on ihan hirveä homma se. En oo minäkään ikinä tippaakaan juonut alaikäisenä, niin tota niin, kyllä tää tässä menee. Että tuota, ei muuta kuin jyrkkään nousu ja tälle annetaan nyt semmoinen, ei voi täysiä pisteitä ikinä antaa, että semmoinen 8,6/10 varmaan semmoinen suht tarkka arvosana, että tää on oikeasti aika menevää. Kun itse en tykkää tämmöisistä juomasekoituslitkuista, kun näitä silloin nuorempana tuli juotua ehkä enemmän, mutta nykyään ei kyllä sitten lähde melkein mikään muu kuin toi olut. Ja joskus baarissa sit, kun on koko päivän litkenyt kaljaa, niin sit siideri, mutta niitä menee sit vaan pari. Että suosittelen testiä ja tuota niin, ei tässä muuta, että NR-video sitten lokakuussa, että näihin kuviin, näihin tunneleihin täältä tähän. Se on moro.